hetket me pattaa, sydäntä pättää, naava punottaa, kelloja tättää. Puku päällä on, siis kysyn vaan, missä sitä tänään tanssataan. Ei oo, ei oo. Nirvanassa kanna kattoon, pykemattoon, nitro poskeen, hyppään koskeen, uin rantaan, astun lantaan, askel vakaa, metsän takaa. Hei! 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 Olen levoton, unohdin loton, mutta minkäs teen, olen mahoton. Ilta pimenee, lava tyhjenee, väki hiljenee, minä palelen. Ei oo, ei oo, ei oo helppo, ei oo, ei oo, ei oo helppo, ei oo, ei oo, ei oo helppo, ei oo, ei oo, ei oo. Miksei kukaan tule mukaan, kun mä tanssaan. Nirvanassa kannat kattoon, pykemattoon, nitro poskeen, hyppään koskeen, uin rantaan, astun lantaan, askel vakaa, metsän takaa. Hei! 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 Hei. Mites taipuisiko Huttunen humpalle? Kyllä se aika revakkaa menoa oli. Oliko tää nyt pohjois-karjalaista humppaa sitten? Eikö tää ollut pojat joensuulaista humppaa? Vai onko tää ylikansallista? Kyllä näin oli nimittäin. Eurohumppa. Muistaako eläkeläiset vielä sellaista joensuulaisyhtiötä kuin Hassisen kone? Onko minkälaisia vaikutteita saatu siltä musiikkiin? Kaikki on imetty just nimenomaan siltä, koska se oli niin mahtava yhtiö. Saako täällä polttaa? No jos ei parta pala siinä, niin no, palomiehet yhtää studioon. Kato, ei se pahoilta palaa. Muistaako eläkeläisherrat vielä nimiänsä, että jos tässä esittäytyisi, kuka oli se variksen poika ja kuka oli se terävä poika tästä seurueesta? No tässä on Ilmari Koivuluhta, että Ilmari Koivuluhta tässä. Tässäpä Onni Varis, Vanni Oris. Ja täällä Martti Varis sitten, tämän edellisen veli. Poika. Täällä on Kinnusen Lassi, kaikkien näitä edellisten poikien serkki. Terveisiä Tapio Santaharjulle sinne joen kaupunkiin, joka ei päässyt tänne mukaan ollenkaan, kun... Sinne televisioon. Oli töitä. Mikä mistä, sai... Niin, mistä sai liikkeelle tää innostus? Mistä lähti tää humppa-innostus liikkeelle? Humppahan on mahtavaa musiikkia. Se sykkii veressä kuumana. Ja tässä on teille vaatimaton lahja. Eräkeläiset keräilykorttisarja pyydän ojentaa. Nyt pitää haastatella sua tämän mikrofonin kanssa, kun sulla on mikrofoni. Tässä on tämmönen vaatimaton lahja teille molemmille. Tämä on aivan häkellyttävää, tämä on aivan liikaa kyllä. Kyllä, ja tässä on keräilykorttisarja, mihin voi kerätä eläkeläisten nimikirjoituksia. Ja voi katsella kotona niitä ja nauttia. Kannattaa nyt hyvissä ja pahvista seurasta. Kirjoitusten kerääminen ennen kuin tuo. Niin miten liittyy semmoinen pieni levy kuin pienessä pölyssä teidän tuotantoon? Liittyykö se mitenkään? Minulla on elävä muisto nuoruudesta, niin kun ukillani oli Ford Granada ja kasetti siinä, missä luki, että pienessä pölyssä ja humpan hurmassa. Ja se jätti kyllä mieleeni lähtemättömän vaikutuksen. En ole sitä vieläkään toipunut. No tässä, kuten hyvä yleisö näkee, niin nyt aiomme lahjoittaa virallisesti eläkeläispaidat näille viehättäville juontajaehdokkaille ja kandidaatille. Tässä on herra... Joo, herra A. Ja tässä on neiti Zetalle vielä yksi. Mari Salvelainen on päivältä nuortunut. Kyllä, tässä kyllä. Sinne kotiin. Minä luulen, että siellä on pitkä tukka, mutta se olikin hatualla. Olkaa hyvä. Se oli tupea. Voi kiitoksia kovasti tästä uudesta virka-asusta. Kiitoksia teille tästä vierailustanne, herra eläkeläiset, ja toivomme teille ja tälle yhdistetylle humpparokille menestystä. Kyllä, teidän nyt tämä nyt loppui tähän. Kahvia on vielä tuolla lämpiössä.
Samalla kun meillä...